väkevästi liikkeellä. Mitä meillä mielessä? Tippoja kielellä, otat selvää mielellään. Eteen tullut juttu, mitä äidille ei kerrota, toisinaan voi salkkarei verrata. Testannut kykyä, mihin ne vois riittää. Tiedän kyllä, miten tunnelma virittää. Kun eteen tulee joku, jota mitä haluu, niin pelkää et pois valuu. Sikamiehen maine on mutaharra luulo. Tavoittelun poika, mies, uno. Yllättänyt ehkä vähän, että me tehdään tätä. Meillä tyli tätä, sulla tyhjää läpi. Mä täs haluut tätä helpolla huolta, et kanna. Paras ei anna, huono tai panna. Olen toisen kaa, silti tahdot suudelmaa. Mä en kestä kuitenkaan. Työstä mua. Pystytkö luottamaan, kun tytöt tuijottaa? Löydät paljon parempaa. Työstä mua. Oon saanut mitä vaan, mut sen täytyy kolahtaa. Vihdoin valmis muuttumaan. Työstä mua. Pelkään kaaleita, mutta tuntuu oikeelta. Tahdon taistella. Työstä mua. Oon tytön kanssa kaksista, edes huomiin ja jahdista. Tehdään kaikkia kaunista, kun loisteen tahdissa. Hei tyttö kulta, sä oot mulle tulta, mut välillä tuntuu, haluunko muuta, sä tahdotko saalistaa tätä leijonaa hurjimpaa. Yrität saada mua muuttumaan, onko valmis vielä ollenkaan? Toivon kaikkea parasta ja tahdon elää hetkessä kauniissa. Vaik huominen on huomenna, mä mietin sitä huolella. Sun kans, mua ei huoleta, sun kans, tähdetkin on mun puolella. Olen toisen kans, silti tahdot suudellaan. Mä en kestä kuitenkaan. Työstä mua. Pystytkö luottamaan, kun tytöt tuijottaa? Löydät paljon parempaa. Työstä mua. Oon saanut mitä vaan, mut sen täytyy kolahtaa. Vihdoin valmis muuttumaan. Työstä mua. Pelkään kaaleita, mutta tuntuu oikealta. Tahdon taistella. Työstä mua. Hetken huumaa satunnaiseksi, niin se menee, mut kuka sen keksii? Renttu luonne, mut en anna periksi. Turista säädöstä saanut tarpeeksi, jälkeenpäin sen vasta näkee. Kaikki tiivistyy yhteen naiseen, oon valmis panostaa suhun kaiken. Löysinkö videon kun samankaltaisen? Liian paljon, liian nopeesti, kerki mun suoja kilpi petti. Pikkupojasta oottanut tätä hetkeä, mut sitten ei vaan saakka omakseen. Kaikilla annetaan mitä ansaitsee, mut kuka mua vie rankaisee? Koska pääsee siihen tunteeseen, kun toisesta ei vaan saa tarpeekseen. Olen toisen kaa, silti tahdot suudelmaa. Mä en kestä kuitenkaan. Työstä